niin. Morjesta vaan ja tämmönen paketti on tänään ilmestynyt tähän mulle ja ajattelin tehdä pieni unboxausvideo tästä näin. Et emäntä tossa jo kerkis vähän innostua, että siinä on tämmönen kenkälaatikko, tämmönen Skechers kenkälaatikko, että se vähän kerkis jo innostua, että hän saa varmaan uudet kengät, niin katsotaan minkälaiset kengät sieltä löytyy tästä näin. Tää paketti on Havassyltä tullut, niin katsotaan minkälaisia kenkiä tuolta Havassyltä saa, että toivottavasti ne on nyt mieleiset sit rouvalle. Niin. Mä en oo kyllä tällasesta kenkämerkistä kuullutkaan, mutta mä en monesta muustakaan asiasta kuullutkaan. No niin. Joo, tommoset valkoiset naisten koko 8, koko 38. En tiedä, toivottavasti ne on sopivat sitten jalkaan. Katsotaan minkä näköiset nää on. Oho! Nää ei kyllä kengät nyt ollut. Vai mitä luulet? Taisi tulla rouvalle pikku pettymys. Tää näyttää ihan imusarjalta enemmänkin kuin kengiltä. Joo. Sen näköinen imusarja tuli sieltä paketista. Siistin näköinen kyllä. Siistin näköinen kyllä. Saa nähdä miten se istuu tonne sylinterikanteen. Tää olisi ollut ihan hyvä olla siinä vaiheessa, kun teki kantta, niin. Ois saanut mallata suoraan siihen, mut katsotaan. Eiköhän tästäkin saada ihan soiva juttu vielä aikaiseksi. Siistin näköinen, täytyy sanoa. No ei mitään, semmonen imusarja tuli sieltä. Siinä on näköjään tiivisteet ja kaikki mukana. Mutta ei siinä vielä varmaan ollut kaikki. Katsotaan mitä täällä on sitten täällä. Kato, siinähän on kannetiivisteitä näyttäisi olevan.
Siinä on pari kappaletta kannetiivistä. Nätin näköisiä nuokin. Ihan pätevän näköisiä juttuja. Siinä on nyt vähän niinku yksi on sitten varalle tuohon noin. Laitetaanpas nuo tuohon ja oliks tässä paketissa ei ollut mitään ja katsotaan, tässä on vielä pakettia vähän jäljellä. Mitä sitä luulette, mitä tässä paketissa on? Teippiä ja teippiä ainakaan ei ole kyllä säästänyt. Niin. Oi. Siellä taitaa olla meidän kauan odotettu kampiakseli. Kampiakseli olisi heinä ja Katsotaan, minkäs näköistä täältä tulee. Noin. Niin siinä olisi nyt meidän Evo 3 niin kampiakseli ja kannetiivisteitä ja tommonen imusarja niin sen näköisiä osia tuli tällä kertaa Havassyltä tuolta ja pistäkää kommenttiin miltä näyttää. Ja nyt kun tässä vähän tämmöstä lähikuvaa on, niin varmaan jo tarkkasilmällä se huomaskin jotakin. En tiedä huomasko vai eikö. Tässä vaiheessa pitää kirjoittaa HEP, jos huomasitte jotakin normaalista poikkeavaa. Katsotaan montako heppiä tulee. No, minä voi kyllä paljastaa. Eli tilannehan on nyt se, että tämähän on teräskampiakseli sitten. Että on muuten ihan viimeisen päälle sitten pojat. Kun ei vaan mentä rikkomaan sitä nyt kättelyssä sitten. – 88 millisellä iskupituudella teräksinen kampiakseli, niin se on sen näköinen paketti se. Mitäs sanotte? Meikäläinen on ainakin ihan innoissaan kyllä. Perkeekka. Ai että se on kyllä nätin näköinen. Siinä on jo
siinä on jo kaikki elementit valmiina, mitä meikäläinen ainakin voisi tähän niinku kuvitella tähän hommaan, että se on hyvin pitkälti sillä lailla, että siihen ei ainakaan tarvii mitään modauksia eikä muokkauksia tehdä. Ai että. Joo, tilannehan oli kuulkaa semmonen, tässä on nyt tätä kampiakseli kanssa ollut semmoista pientä, niin tilannehan oli nyt semmonen, sitähän sieltä Venäjältä yritettiin silloin metsästää tätä pitkäiskusta kampiakselia ja ihan semmoista niinku valurautasta versiota, se olisi aika paljon halvempi ollut kuin tämä. Sieltä olisi 88 saanut kyllä, mutta koska tilanne on nyt se, että sitä ei nyt ole saatu, niin meidän piti tehdä semmonen ratkaisu, että me lyödään rahat pöytään ja ostetaan sitten vähän kalliimpi, eikä ihan vähäkään kalliimpi, sellainen reilusti kalliimpi kampiakseli ja että saadaan tää homma edistymään ja tässä se nyt on. Ja tämähän nyt aiheutti semmoisen tämä homma, että meillähän oli vähän suunnitelmissa, että laitettaisiin tää ruiskulla tämä moottori ja tää kampiakseli nyt nielas aika ison osan meidän budjetista. Niin en tiedä nyt sitten, että saadaanko minkälaisella budjetilla meidän pitäisi vähän kerätä pientä budjettia siihen ruiskuun vielä, että kun tämä nyt nielas niin iso summan sitten tämä kampiakseli, niin siihen ruiskuhommaan meidän pitäisi nyt saada vielä jostain vähän kerättyä budjettia ja saadaan saataisiin se vielä tohon sitten kaveriksi tähän moottoriin, niin se olisi aika hyvä. Minä laitan tohon video alle kuvausosioon laitan sähköpostitiedot, että jos siellä on joku, joka haluaa sponsoroida tätä meidän touhua ja tätä moottorin rakentamista ja oikeastaan seuraava sponsoroitava kohde olisi se ruiskujärjestelmä sitten, niin laittakaa sähköpostiin sinne viestiä, niin Matti vastailee teille sieltä, että pienetkin summat auttaa tässä projektissa meitä eteenpäin. Eli nyt on semmonen tilanne, että ensi kaudella olisi tarkoitus kiertää sitä harrasterallisarjan puolelta sitä kappia läpi. Ensimmäiset kilpailut on jo tammikuun 9. päivä Piippolassa. Ja olisi aika makeeta, kun olisi tämä moottori siellä jo paikallaan silloin sisäänajettuna ja säädettynä ja toimivana. Eli tässä on käytännössä vähän reilu 2 kuukautta aikaa nytten tehdä tätä konetta. Ja sitten jos ne ruiskuhommat, niin se ruiskuhomma tehdä ja säätää ja jonkinlaista koeajoa, sisääajoa, toimiiko kaikki, niin semmonen on nyt suunnitelma tässä hommassa, mutta jos tulee viivästyksiä esimerkiksi, mikä helposti kyllä viivästyttää tätä projektia, niin jos tulee ton budjetin kanssa viivästyksiä, niin sitten se ei välttämättä ihan Piippolassa vielä ole kyllä keulilla, mutta
Katsotaan. Minä ainakin koitan parhaani tehdä tässä pajassa, että olisi koneet sitten kunnossa piippola, niin siinä olisi sitten kiva päästä laskemaan, lyödä piikkipyörää alle ja lumiränniä sitten työntämään ja se olisi aika hauska homma. Joo, semmonen unboxingi. Kiitos vaan taas seuraamisesta ja ladaosia jos tarvitte, niin varmasti tuolta Havassyltä sitten sieltä laitatte tilausta menemään, niin löytyy kyllä moottoriosastolle vaikka minkälaista, että herkkupalikkaa niin sanotusti. Tämmönen herkkupalikka tuli meille tänään. Tää on ihan superhieno. Tää on niinku kaikki elementit mitä mä tässä näen, niin nää on niinku valmiiksi tehty. Että jos otetaan valurautakampiakseli, niin siihen pitäisi tiettyjä muokkauksia tehdä, niin nyt kun minä katson tätä kampiakselia, niin tähän on kaikki ne tehty valmiiksi, että ei tarvi ainakaan miettiä sen kummemmin. Ai että tää on kyllä, mä oon vähän innoissaan, pitää päästä kohta kokeilemaan tonne lohkoon tätä jo. Siinä on jotain säilöntärasvaa, mulla on kädet on ihan tahmeet, kun mä oon läppinyt sitä tässä näin, niin pitää vähän päästä putsailemaan sitä ja mallailemaan suorastaan tonne. Joo, ei mitään. Nyt laitetaan video poikki ja minä käyn pesemässä vähän käsiä ja täytyy tossa sitten vielä illan kähmeessä tulla vähän tänne tallin puolelle ja jos ei mitään muuta, niin silittelemään tätä näin. Harmi vaan, kun emännältä jäi nyt kengät saamatta. Toivottavasti se ei pahota mieltä. Täytyy varmaan jostain tilata sille kengät jossain vaiheessa. Vai mitä mieltä olette? Laittakaa nyt kommenttia niin paljon kuin jaksatte sinne, niin joka asiasta voitte kommentoida mitä haluatte. Joo, selvä. Ei muuta kuin kiitos ja morjens.